Jaha, sehän olisi ehtoota tuos, niin tuota... Ruvetaanpas kahtelemaan nyt tämmönen systeemi. Tässä nyt sitten tänä ehtona, jotta niin tuota... On ollut tämmönen niinku kello. Elektroninen kello tuota, niin meilläkin tuossa seinällä jo monta vuotta ollut, että niin puretaan tuo tuossa. Katsotaan aakastaan sen ja minkä näköistä sieltä löytyy. Ja tuossa sitten toisena löytyy tämmönen itse rakennettu kellohässäkkä. Niin vähän tutustuttaa, että niin mitenkä se tämmönen pello. Niillä on aika paljon niitä samoja yhtäläisyyksiä olemassa tuolleesti. Ja tuota niin työjohtajanahan meillä tänään on sitten tässä tuota niin Iivari on ja muitakin pyörii aina tuossa välillä, niin ruvetaanpa sitten kahtelemaan. Sitten tehdään tuossa loppupuolella vilmiä vähän semmoista tuota niin kalluppia yleisöltäkin, että niin tuota mihinkä suuntaan lähettäis tässä hommassa. Mutta tuota palataanpa siihen sen perästä sitten, kun saadaan tämä nyt tästä kateltua. Eli kyseessähän on tämmönen niinku kellolaite. Siinä on segmentin näytö tehty tuolla niinku ledillä, irtoledillä tökitty tuonne. Ja tuota niin 7 segmentin näyttöhän tarkoittaa semmoista, että niin siinä on nuo segmentit niinku näkyy tuollakin noita punaisia viivoja, jotta niin tuota niitähän on tuommoisia normaali, mitä niin kuin numeroita esittää tämmöisellä segmenttinäytöllä, niin 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja 7. Ja sitten on vielä se pistekin tuolla olemassa, mutta tuota niin 7 segmentillä saadaan sitten numero esitettyä tuossa ja tässä. Niitä on nyt sitten tämmöisiä näyttöjä pantuna niin kuin 1, 2, 3 ja 4. Ja tuolla viimeisessä näkyykin sitten tuommoinen tappas, jotta niin nyt kun se kellona on tässä, niin yksi segmentti on jätetty poikkeen sieltä. Eli ei tarvi esittää niin isoja lukemia tässä viimeisessä näytössä. Jos on vaikka 24 tunnin näyttö, niin tuosta on vähän kakkonen pyöräytettyä tuolla. Ja nelonen tullaan sieltä noin ikkä. Mutta mitenkä se nyt tämmönen sitten pellois ja tuota niin silleesti, niin sitä ruvetaan nyt vähän kahtelemaan. Tuo on ihan toimiva värkki. Ja niin kuin tämäkin on. Ja tuota, tässähän tämä ajaesitys mennyt sitten vähän toisella tavalla, mutta se selviää kohta. Niin lähdetäänpä tuosta nyt liikenteeseen. Eli tuota niin, ei muuta kuin vaan kiennetään tämä systeemi toisinpäin ja katsotaan miten sieltä löytyy. Virtapistoke on tuolla nurkassa. Ja tuolla lukkata Power AC 9 volttia 300 milliampeeria suurin piirtein viettämään härveli virtoa tuolla keinoin. Ja sitten on tuommoiset niin nappulat tuonne APC-pantu, eli mistä suohan se kello aikaa. Joo. Tämä on ihan semmoinen mielenkiintoinen systeemi, että niin mitenkä se pelloo. Mutta ei muuta kuin meisseliä kylykkeen tuohon, niin tuota ruvetaanpa purkamaan keksintö. Katsotaan, että niin, miten ne on sinne pakannut. Siitä se ruppee sitten tuota niin pikkuhiljaa selviämään. Muin pyöräytellään vaan ruuvit auki. Laittoi ruuvit muuten talteen tuossa, niin tuli tuossa yksi työjohtaja lisää siihen. Täällä on sitten ilmari tällä tavalla, niin nyt meillä on semmoinen vahtikunta tässä, jotta niin tulee varmasti hyvää. Tuolta vaan siinä muutamat ruuvit auki. Katsotaan miten sieltä rupee ilmestymään.
näitähän on digitaalisia kelloja olemassa semmoisella niinku ihan, sanotaanko, virallisellakin niinku digitaalinäytöllä, eli tuota, niin on sitten niinku LCD-ruutua tuommoista kaikkea olemassa ja sen sortista, mutta tässä nyt on sitten niinku LEDillä tehty tämä systeemi. Vähän niinku LED-kello. Tuolta se rupeaa tulemaan. Se kun liima mikä karva siinä on tuossa. Eli koteilla on siinä ja sinne on tehty sitten tuommoinen maski vaan, että niin, missä toisella puolella näkyy nuo reijät tuolla tavalla. Ja siinä on sitten pleksi vielä. Tuommoinen lasi. No pannaanpa se vähän nyt sivumppaa sitten tuolle. Siinähän sitä tekniikkaa rupeaa näkymään ja tuota niin, tuolla näkyy sitten niinku ledit, mitenkä ne on tökitty tuonne. Siellä on noita tuota niin elekoja sitten, elektrolyyttikondensaattoria, transistoria löytyy. 4 kappaletta diodia, tasasuuntaus, koko aalto tasasuuntaus tehty tuolta. Muistipatteri on tuommoinen, että jos sattuu sähkökatko käymään, niin tuota se sitten muistaa sen viimeisen ajan, niin ei tarvi sitä heti asettua sinne. Vastuksia on muutamia hyppylankoja. Ja tuota, niin tuolla on sitten tuommoinen lutikkapantu tuonne pohjalle, jotta niin mikähän tuon tyyppi muuten on, että niin katsotaanpas tulisiko siitä jotta se löpee. On siinä tyyppi. Kohta katsotaan Googlesta mitä sieltä löytyy tuolla tyypillä ja tuota niin tämmönen hässäkkä. Ei ole kovin kaksinen systeemi. Ja sitten se on pantu tuommoisen muovitappien tuota niin varraan tuossa. Ruuvilla polkastu kiinni. Tuolta lähtee sitten tuommoinen niinku kaapelinpätkä, mikä mennään tänne piirilevylle, mistä lähtee sitten nämä niinku ohjelmointinäppäimet tuonne. Eli saadaan sieltä niinku logiikkatieto sitten ajettua tuonne piirilevylle. Joo, katsotaanpa sitten vähän lisää. Joo, tuossa tuota lutikkoa vähän kahteli, että mikä koodi siinä on tuossa piirin vielä. En tiedä näkyykö kamerassa, on se aika himmeellä siinä kuitenkin pantuna, että ne tuommoinen kuitenkin, niin tuota semmoinen koodi löytyi siitä kuin Heikki Tyyne 48 ja Risto 30 Arne viiva 1. Eli se on tuommoinen 8-bittinen MCU, eli mikrokontrolleri, tuommoinen ohjelmoitava systeemi, mihinkä on pantu sitten se ohjelmisto sisällä. Ja tuota, niin, tuommoisella niin kuin mikrokontrollerilla niin yleensä niin kuin on sillä keinoin tilanne aina, että niin, hyvin vähillä niin kuin ohjeiskomponentilla päästään sitten niin kuin siihen itse toimintaan, eli suohan se systeemi pelloama tuolleesti, niin tuota katsotaanpa sitten tuota niin kuin pannaan tähän sähköä vielä, että niin lähteekö tämä tulille ollenkaan. Eli kun se 9 volttia AC:ta syöpi, niin tuossa on tuo muuntaja tuolleesti ja tuota niin katsotaanpa tuota niin tuossa on joku tuommoinen muuntaja, mikä nyt on löytynyt, siinä on tuommoinen roikanpätkä pantuna sitten lisäksi siihen ja pistoke on piässä, niin tyrkätäänpäs tuo tuonne perälle. Katsotaan rupeeko savu nousemaan vai mitten siinä kävi, että käypikö se tähän ollenkaan. Saatte se käyvä siihen kuitenkin niin, että joo. Ja sitten pannaan tieltä sähköä pieleen roikasta vaan. Siihen näkyy valot syttyvä aika kirkkaasti. Ja niin kuin nähdään, niin tuota se rupesi heti pelloamaan.
siellä kehällä kulkoo sitten niin kuin sekunnit. Tuolla tavalla se kiertää ympäri ja sitten sammuu ja lähtee taas uudestaan. Ja, eli aina kun tuo ledikiekko on mennyt tänne loppuun, niin siinä on niin kuin 1 minuutti. Ja sitten pitäisi vaihtua tuonne minuutin kohdalle toinen numero. Katsotaanpas käypikö siinä silleen. Tuosta se pikkuhiljaa hiputtautu. Sittenhän tässä on semmoinen hienous, että niin minkä takia se pitää AC:ta olla. Kun tämähän toimii kuitenkin niin kuin tasavirralla tämä systeemi tasasähköllä. Niin tuota, katsotaanpas se. Nyt kun alkaa minuutti olla täynnä tuossa, niin vaihtuu numero tuonne ja tämä LED-kehä lähtee uudestaan tekemään sitä kierrosta. Tuommoinen. Niin tuota, sen takia siinä on sitten tuo AC, eli vaihtosähkö, kun tässä ei ole kideohjausta, ei ole kideoskillaattoria tämmöisessä niin kuin kellossa tässä piirilevyllä missään. Eli verkkosähkön taajuus kellottaa tätä systeemiä sitten. Ja sen kellon tarkkuus riippuu sitten semmoisesta, jotta niin tuota, niin mitenkä tarkka se verkkosähkön taajuus on. Suomessahan se on aika tarkka kuitenkin, että niin se pysyy ajassakin aika hyvästi. Niin tuota, tässä on tasasuuntaus, 4 diodia, koko aalto tasasuuntaus on, mistä lähtee plussat ja miinukset tälle kellopuolelle, elektroniikan puolelle tuolla keinoa. Mutta siitä välistä on otettuna sitten kytkentä, eli aina kun tullaan positiivinen puolijakso tai negatiivinen puolijakso siinä vaihtosähkössä, niin kummaltako on sitten otettu se tahistus missäkin värkissä, niin tuota, se niin kuin kellottaa sitten tuota piiriä tuolla. Siinäpä se silleen niin kuin yksinkertaisuudessaan tuo systeemi on. Piirilevy puoli löytyy sitä tuolta alta. Siellä ei joku tinnauspuoli tuolla. En tiedä näkyykö kamerassa mitenkään, mutta tuota niin ei ole mitään oheiskomponenttia muita ennen siinä. Se on vaan tinaattu sitten nuo osat kiinni tuohon ja se toimii sillä. Ihan hieno systeemi. Ja tämmöisen niin kuin lutiikkahan pystyy sitten ohjelmoimaan vaikka minkä näköisiä kuvioita, että jos siihen jotain animaatiotakin haluaa vaikka, että niin minuutin väliin vaihtuu, että lähtisi kiertämään toiseen suuntaan tai tällä keinoa, niin sekin on mahdollista. Ja sieltä näkyy muutamia komponentteja puuttuvankin silleen, että niin kuin tuolla on IR-in, eli tuonne tulisi joku tuommoinen IR-selimä. Pystyisi sitä sitten niin kuin ohjaamaan tuolta niin kuin esimerkiksi kaakosäätimelle ja tuolle. Tuolta puuttuu yksi transistori ja konkka ja tuolle. Eli tuota, niin tämmöisellä versiolla se nyt sitten on tehty tälleen. Mutta tästä voi olla joku toinenkin versio sitten, missä on vähän hienompia kuvioita vielä. Jotta animaatioita olemassa sinne välissä aina kun minuutti vaihtuu taikka tunti tai silleen. Joo. Tällä keino. Katsotaanpa sitten tuota omaa tekelettä. Tuota systeemiä. Niin tämähän on kasattuna sitten niinku ihan käsin ja niin kuin näkyy, niin on Pepeg Electronic-lukkoa siellä. Eli Pepegissä on joskus myytynä tämmösiä rakennussarjoja ja tuota, niin siitä on sitten kasattu tämä systeemi. Tinnauspuoli näyttää sitten tuon näköiselle, että niin siinä on jonkun verran niitä tinnaushommia tämmöisessä. Kolovi saapii olla kuumana ja käys tarkkana, että ei tule oikosulukuja. Tässä on ihan sama systeemi, niin kuin näkyy, niin tuota siellä on tehty koko aaltotasasuuntaus tuolla. Ja tuota niin sieltä on sitten välistä väjetty. Tuolta lähtee, niin kuin näkyy tuo roikka, niin se menee tuonne niin kuin IC-piiriosastolle tuolla keinoa.
siellä ruvetaan sitä verkkosähkön taajuutta niin kuin pulsittamaan, sitten sitä ruvetaan jakamaan, että se on niin kuin sekunnin syklillä kulukko aina kellottaa näitä piiriä sitten täällä. Ja tuossa on sitten raiveria tuommoisia, eli millä ohjataan näitä niin kuin siirtorekisteripiiriä tavallaan. Eli tarkoittaa semmoista, eli sinne tullut se yksi pulssi aina kierrokselle ja tuo yksi piiri ohjaa tästä näytöstä näitä lediä sitten jonkun tietyn segmentin. Esimerkiksi vaikka puolet tuolla keinoin ja toinen piiri ohjaa sitten toisen puolen. Ja sitä yhtä bittiä ajetaan sitten tuolla tavalla. Ja tässä kun on sitten tämmöisiä niin kuin lediä, niin nuo on niin kuin aina 5 minuuttia nuo yksi ledi kerrallaan tuolla keinoin. Elikkä, ja keltaiset ledit kun näkyy tuolla välissä, näkyyköhän tuolla mitenkä hyvästi, niin ne on niinku tasatuntia. Näitähän on erinäköisiä sitten näitä ledikellojakin rakennettuna moniakin, että se riippuu ihan siitä, että miten sitä pulssia rupeaa jakamaan ja minkä näköisiä ajankulkuja siinä rupeaa sitten näyttämään. Eli pystyy olemaan sekunti tai sitten vähempikin, mutta rauhallisempi se on silleen kahtoo sitten, kun se kulukko tulee niin kuin hiljakseen. Joo, pannaanpas tähän sähköön, niin ihmetellään, että niin tullaanko tähän mitään elloa. Tuostapa otetaan tämä pistoke poikkeen tästä kellosta. Samalla muuntajalla pystytään ajamaan sitä, että itse tehtyäkin, vai otetaan tämä pistoke poikkeen tästä perästä, kun se ei tähän nyt käy sitten. Tuossa näkyy olevan tuo, pannaanpas vähän lähemmäksi kameraa jotenkin noin päin, niin se rupeaa siitä näkymään. Siinä on tuommoinen liitin tuossa, niin otetaan tuo entinen johonpätkä poikkeen, että siinä on joskus ollut tuommoinen johonpätkä. Niin otetaan tuo poikkeen. Ja sitten tieltä niin rutistellaan tämä virtanjohto tuohon. Ja katsotaan, rupeeko siellä olemaan mitään elloa sitten. Työnjohtajat on aktiivisia kyllä, että niin ne tullaan heti kahtelemaan tilannetta, että mitä se tekee. Pannaanpas tuohon noin. Ja taas vähän siirretään kamerataan. Noin. Ruppeiskohan se käymään tuonne noin. Käypi. Pannaan kiinni ja ja sitten pyöräytetään se tuosta. Katsopas vaan ihmettä. Ilmari on siinä nyt vähän niinku liian lähellä, että oletko sinä poikkeet. Hirveä hyrinä kuuluu vaan, että se ilmeisesti tykkää näistä hommista. Että katsotaanpas vähän lähempää kellosysteemi ja pannaan valot poikkeen, niin se näkyy vähän paremmin tuo pikkuinen punainen valo tuossa. Sieltä sammutetaan tuikku tuolla kennon. Niin nyt tässä näkyy sitten keskellä tämmönen kaksiosainen ledi, tuommoinen keltainen, missä on kaksi lediä samassa blokissa niin kuin tuolleesti. Niin yksi näyttää, että sillä on sähköt vielä ja sitten niin kuin näkyy, niin tasatunnit palaa tulee himmeesti tiellä. Eli ne näkyy pimmeissä. Eli nytkin kun laitetaan se kello aikaan tuolla keinoin, niin se on pikkusta vajaa 5. Eli se on 5:00. Niin silloin tuolta vaan askellettaan ja pannaan niin kuin tuohon lediin. Eli nyt palaa se punainen ja seuraava on se tasatunti sitten.
pitäisi hypätä tuohon tuota niin keltaiselle, niin pikkusen harottaa nuo, niin katsotaanpa mitenkä tuossa käypi. Siirretäänpäs kameraa tuohon ja höpötellään sen aikaa. Eli tuota se pitäisi syttyä sitten tuo keltainen kirkkaaksi ja nuo muut sitten jääpi himmeeksi tuolla reunoilla. Semmonen tappaus, niin tuota sitten tässä välissä voitais oikeastaan tehdä semmonen yleensä gallupi, jotta niin tuota kun tuli tuossa mieleen, jotta niin 90-luvulla se oli silloin alkupuolella, niin 4 vuotta vai miten sitä tuli elektroniikkakerhoa piettyä tuolla tavalla, niin tuota olisiko semmoisen kiinnostusta, jos ruvetaan sitten niinku tämmöistä etätouhuna pitämään rassojen kanavalla elektroniikkakerhoa ja lähettäisiin ihan nollasta liikenteeseen. Eli tuota, niin siinä on sitten vähän niinku elektroniikkakomponenttia ja tuommoisia yksinkertaisia kytkentöjä kateltaisiin ja tuota, niin sitten loppukäessä kun tuota, niin suohan tilannetta eteenpäin menemään, niin tehdään semmoinen yhteinen kytkentä, mikä se olisi sitten hyvää. Tai jokainen saa varmaan tehdä semmoisen kuin haluaa, mutta tuota, niin olisiko tämmöiselle niin kuin ideologialle sitten minkä näköistä kiinnostusta. Semmoinen voidaan kyllä ruveta rakentamaan, ei siinä mitään, kun jos vaan on sitten niin kuin kahtojoo sille ja lähinnä niin kuin nuorisolle ja tämän tyyppiselle, että niin se elektroniikka on ihan hyvä harrastus tuolla keinoin. Itekin sitä on aika pitkälti harrastellut tuolla keinoin, että niin siinä mennään mukavasti illat ja sitten kun saapii vielä toimivia laitteita tehtyä ja tuota vähempi savua aikaa, niin ei kun parannu sillä tavalla, niin se olisi ihan hyvä ainakin tälleen niin kuin ideatasolla. Mutta tuota niin työpä saatte siellä nyt sitten piättää sen tilanteen, että jos on kysyntöä, niin ruvetaan tekemään ja vähän niin kuin suuntaviivoja sitten voitte antaa vaikka, että niin mistä lähdetään. Ja jos juniorille tehdään tuommoinen video, niin sehän pitää lähteä ihan alusta sillä keinoin, että niin kaikki pysyy sitten mukana. Joo, tässä alkaa pikkuhiljaa 5 minuuttiakin olla täynnä, niin tuota katsotaanpa siirtyykö ledi tuohon toiseen pykälään. No niin. Siitähän se vaan naksahti ja niin kun nyt nähdään, niin se palaa kirkkaana tuo yksi ledi tuossa. Ja kaikki muut on pikkusen himmeempiä. Tämmönen systeemi. Joo, semmonen tapaus oli tämä ja tuota niin jos tämmönen elektroniikkakerhosysteemi kiinnostaa, niin ei muuta kuin ruvetaan tekemään, niin siitäpä se sitten tehdään semmonen. Riippuu teistä. Ei muuta kuin palataan astialle. Työnjohtajat on tyytyväisiä kaikki.